Terveisiä täältä Strasbourgista. Mä aloitan hyvillä uutisilla. Eli vihdoinkin yli 10 vuoden työn jälkeen on saatu päätös yhteisestä yleislaturista. Eli vuoden 2024 loppuun mennessä lähes kaikissa pienissä ja keskisuurissa sähkölaitteissa pitää olla USB-C-latausportti. Tämä tarkoittaa sitä, että me päästään vihdoinkin pois siitä useamman laturin mytystä, joka tuolla repun pohjalla on, ja arvioidaan, että tämä tulee säästämään kuluttajien rahaa 250 miljoonaa euroa ja vähentämään elektroniikkajätettä yli 10 000 tonnia. Eli tämä on tosi merkittävä uudistus. Eli hyviä uutisia. Pitkä vääntö, mutta vihdoin se on täällä. Sitten se, mikä myös tätä Strasbourgin täysistuntoviikkoa määrittää, on tietysti Ukrainan sota. Ja kävimme jälleen keskusteluja Venäjän eskaloituneista aggressioista ja tämän sodan myötä tapahtuneesta energiakriisistä. Eli kaikki varmasti tietää, että Itämerellä Nord Stream -kaasuputki räjähti. Ja mun mielestä on itsestään selvää, tai no, mun mielestä on oletettavaa, että semmoiseen toimenpiteeseen ei kukaan muu kykenisi kuin valtiollinen toimija. Tämä pitää totta kai tutkia riippumattoman tahon toimesta, mutta on ihan selvää, että EU on varauduttava siihen, että meidän on varmistettava, että meidän kriittinen infrastruktuuri on suojattu. Tästä komission puheenjohtaja Ursula von der Leyen puhui tänään puheessansa ja sanoi, että meidän täytyy tehdä stressitestejä meidän kriittiselle infrastruktuurille. Siellä Itämeren pohjassa menee muun muassa meidän tietoliikenneyhteydet, joten mistään pienestä asiasta ei ole kyse. Ukrainan sotarintamalta kuuluu sinänsä hyviä uutisia, että Ukraina on saanut onnistumisia ja vallan uusia alueita takaisin. Ja ehkä juuri siitä johtuen Putinin retoriikka on koventunut ja pahentunut. Ja nämä ydinaseilla uhkailut on ehdottomasti tuomittavia. Se, että sä uhkailet ydinaseilla ilman mitään puolustuksellista syytä, on jo itsessään kansainvälisen oikeuden vastaista. Ja tämä on järkyttävä uhka, mutta me ei voida sen edessä perääntyä meidän tuessamme Ukrainalle. Paljon on pohdittu taas energiakriisiä ja miten siitä selvitään. Maakaasu, venäläinen maakaasu ja maakaasu ylipäätänsä on siinä isossa roolissa, koska iso osa Euroopasta edelleen lämpenee maakaasulla ja se on teollisuudelle aivan keskeinen energian lähde. On esitetty hintakattoa maakaasulle. Se on energia-asiantuntijoiden mukaan äärimmäisen vaikea toteuttaa, mutta se kannattaa silti katsoa se kortti, koska kaikki keinot, mitä me löydetään, meidän pitää yrittää käyttää. Se, mikä mä itse ajattelen, että tästä paketista puuttuu, tai se ei puutu, mutta se on liian pienessä roolissa, on energian säästäminen. Se on se kaikkein tehokkain, paras ja taloudellisin toimi tällä hetkellä on vähentää sitä energian tarvetta, eli energian säästö. Ja suomalaiset selkeästi on tämän tajunnut, koska kun katsoo nyt tilastoja tältä ajalta, niin Suomessa energiaa on säästetty enemmän kuin Euroopassa keskimäärin. Joten tämä on erittäin hyvä uutinen. Sen lisäksi me ollaan keskusteltu tulevista huippukokouksista. Tämän vuoden puolella on vielä ilmastohuippukokous Sharm el-Sheikhissä Egyptissä ja biodiversiteettihuippukokous vihdoin Kanadan Montrealissa. Nämä on molemmat aivan ratkaisevan tärkeitä ilmastotyön kannalta. Ja vihdoinkin aletaan havahtumaan siihen, että se luonnon monimuotoisuus on aivan keskeinen elementti ilmastonmuutoksen torjunnassa, koska mitä vahvempi monimuotoisuus, sitä parempi on meidän planeetan sopeutumiskyky väistämättä edessä olevaan lämpenemiseen. Huono uutinen on se, että me ei edelleenkään edes EU omilla päätöksillä olla Pariisin polulla, mutta me ollaan jo hyvin lähellä sitä ja toivottavasti sitten loppuvuodesta saadaan otettua ne merkittävät, tärkeät, välttämättömät askeleet myös globaalisti. Mun päivä jatkuu taas trilogeilla ja tällä kertaa me keskitymme palkka-avoimuuteen, jonka tarkoituksena tietysti on tehdä nähtäväksi ne perusteettomat palkkaerot, joita sukupuolten välillä vielä on. Eli isoja asioita täällä Strasbourgissa. Ehkä pienenä asiana täytyy sanoa, että on aika kiva voida lounastaa ulkona auringonpaisteessa näin lokakuussa, mutta se lounastauko jäi hyvin lyhyeksi, koska töitä riittää. Nähdään!